Jaha, mukava tää tuota lunssasta laavantaa. Helekkarin monen lunssa pihällä, mutta ei kai sille maahan mitään. Monestihan se loma alkaa lunsan merkissä. Tarvitaan pyykit laittelemaan tuohon pihalle kuivamaan. Ja mikki on tuossa käytössä pitkästä aikaa. Muista tätäkin käyttää, ei taho muistaa. Muisti on huono ja lyhyt. Joo, minäpäs laittelen pyykit tuohon. Suohan tuota ulkona kuivateltua pyykit nyt, kun on niin komia ilma. Tää vähän pyyhkiä tuota narua tuosta. Kuvailisiko se siitä mitään? Enti. Niin, viime videolla oli puhe siitä, jos toisen kanavan perustelisi, niin sielläpä nyt olisi toinen kanava. Kotikylän kiveet nimeltä. Olpa yllättävä. Tai no, olihan tuo yllättävä, että se ei ole Kötkylän kiveet, mutta mitä siinä noita kiviä juttuja laitellaan? Katsotaan nyt, onko siinä mitään järkeä. Voipa sitä kokkeilla. Sitä kaikkea pitää testata. Ei sinne niitä. Eihän tuo kovin paskanen naru. Lippahattuun pistin tuo mikrovuoni. On kahtonut, että tulla ministeri Eto-Konkelolla aina lipaassa tuo tyylikkäästi tuo Temun mikki, niin otin vähän sieltä vaikutteet. Niin ja niinhän se vähän on, että tuossa oli tuolla kommenttikentillä vähän puhetta, että just näistä videohommista, että nehän ne videot kiinnostaa, tai silloin kiinnostaa materiaali, kun immeisellä mennään kaikki päin perset. Että monesti se sitten ei niin paljon kiinnosta, kun kaikki mennään hyvästi. Sekin sinänsä outoa vähän on, mutta siksikö mulla ei oikein suosiota ole, kun mulla suurimmassa osassa on mennyt ihan jees nämä hommat. Pitää odotella jotain katastrofia tässä. Ruppuu tupeetusluonista. Mistä liet tuon lunsan tuossa isken? Äsken minun kiääntyy vähän sinne. Pentyy vaan minun peräreikkeä kahtele. Lunsa iskenä jostain. Miten nämä on nämä pyykkipojat vittu? Ja tehty tänne vittumaisesti. Ärsyttävä tuo. Lunsa isken. Olihan tuossa vähän lunsa alakua oli. Ei se nyt ehkä helpottaa sillä purolla räpiköinti yhtään, mutta minkäpäs tiedät, kun kiima oli piästä sinne, niin silloin sitä mä en käse niin kylmä se vesi kuitenkaan. Kun minä joka väli on haro. Tässä naru tulee repottaa niinku. Mikä? Illalla 38,5 käytti kuumetta. Eilen oli koko päivän töissä semmonen tosi kippeä olo. Niinhän se oli, että sairas väänsi, sairas väänsi. Minähän se on sairas väänsi. Niin, käykähän ottamassa haltu, joita kiinnostaa nuo kivihommat. Ei sinne muuten kannata mennä tietenkään. Muuten kannata mennä kahtelemaan, jos ei kiinnosta. Vähän vaan semmonen kutku mulla tässä, että
Että se vaan tuo YouTube algoritmia, vaan mitkä algoritmit ne on veressä. Tien vähän semmoista, että kun on paljon materiaalia ja erilaista ja sitten se osaa kun ei kiinnosta kaikkia, niin. Sähän sitten kahteloita noitapas videoita, ei kahtele kukka, niin eipäs niitä nyt suositella kellekään. Ja suositellaan nyt vähemmän noita muitakin videoita. Sillänkä se toimii tämä YouTube, että se suosittelee niitä viisaa vessaan kahtota, mikä kellekin olisi semmoista sopivut. Pesiin noita mattoja, tuossa noita mitään on tulossa. Mattoja. Siihen kai se perustuu, että se työntää tuota sitä videota minne työntää ja sen mukaan kahtelee, että jos sillä ei kiinnostusta ole ja ei tule niitä reaktioita ja muita erektioita, niin siinä on se kahtelo, että ei tämmöistä videota kannata tuota laitella eteenpäin kellekään. Näin minä se on käsittely. Missä työ oot? Anteeksi, kun yskittää. Näpä tulen tähän, niin osinko minä niinku jes kamerassa yhtä. Ei tuona kuivurissa sisällä kuivattu, kun näin hyvä ilma on perkele ulkona. Ei tämä niin iso homma ole tämä. Joo, eilen työpäivän jälkeen semmoinen kevyet 3 tunnin tirsat otin. Illalla rupesin varmaan ja 8 kantturoina nukkumaan. Niin. Vähän koitin levätä. Nyt oli pakko jo tässä ruveta. Hommi. Ehkä tämä raskasta tekemistä on kyllä. Pakkohan nämä on tehdä. Onneksi on tuo robotti tuolla, niin se hoittaa tuo imuroni nyt. Ei tarvitse sitä tehdä ennen. Joo, eli kesälomahan tässä alako nyt. Niin. Ruveta ensi viikolla varmaan puita tuonne liiteriin mättämään. Ja kai ne kuivaa siellä. Ilmava liiteri se on. Kyllä. Tuuleksi sisällä sopivasti. Niitä ja pitää sitä kivihommelitsiä jatkottu tosiaan sillä toisella kanavalla nyt. Suottaa se on tämä tännekin jonkunlaisia kuulumisia joskus voin laittaa, mutta katsotaan nyt, onko tässä nyt mitään järkeä. Vähän sillä tuota statistiikkoa tuolla katselun, niin ehkä ne nuo aatoi hommat niille suopsen tai niille kerittyy tuota joku 500 000 katselukerttä, jos hyvin kävi se 1000 suottaa mänäkin rikki ja no samaten mitään muutakin on kaiken näköistä. Sitten nuo kivihommat, niin se pyörii sitten kyllä sillä
Puolet niistä ei sitäkään. Ja ihanhan se on ymmärrettävä. Eihän nyt kaikki voi kaikkia kiinnostaa. Tosinhan tuo kivi juttu olisi helppo ottaa irralle ja testata sitä ihan omaan tuolla. Sinänsä kivi juttuhan tuli viime syksynä, mitenkä se tuli uutena vähän niinku tälle kanavalle, että olisiko se järkevämpi pitää sitten kokkeeksi edes tulla erillään. Nähän nyt on helppo luua niitä kanavia vaikka 600 000. Mikäpä siinä. Tietysti nyt mä en tubeemassa ja sivuusuu, mutta ei katse se ei tärkeä. Jos sille nyt euron suopi aina yhdellä kivivideolla, niin euron nyt saattaa löytää vaikka kun kävelee tuolla kavuulla. Helpommin sillä hankkii ehkä kuin tiellä. No noin, epä on siinä. Kuvattu, kun on minun teille. Joo, ei kun vaan hyvää laavantaa. Mä lähden toisen koneellisen kohta ottamaan tuolta ja levittelen nekki tuo. No mekin kanssa voin pitäisi osata puhua vähän nätimmin, että he huuvan niinku hullu. Punaiselle paakuttaa koko ajan. Mä voin ihan sitä editoinnissa vähän pienentää sitten. Joo, pitää tämä ja huominen päivä koittu iisisti ottaa, että ei menisi koko lomaa sitten sairastellessa. Joo, no kanava suosituksena nyt suosittelen ommo toista kanavaa. Käykää kotikylän kiveet kanava ottamassa haltuun, jos ne kivihommat kiinnostaa. Kyllähän teillä joitain kymmeniä kahtojia varmaan on, jotka niitäkin tykkää katella. Niin sieltä löytyy. Ja siellä ei ole mainoksia, mutta sehän se on plussoa tietysti kahtojan silmä kulumasta katsottuna. Näkyy lintupöntössä asukkia ole. Kissakin sinne kahtellaan, että tuonne kuppias. Joo, semmoista se on. Minä lähden nyt elpymään ja odottamaan toista koneellista ja jatkamaan sitten pyykkihommia. Tehdään näitä kotihommia välillä. Eipä siinä. Hyvät viikonloput ja aurinkoista kesseä kaikille. Aiko hää.